Martonkin. Joo, ajattelin näyttää teille, mitä tapahtuu, kun tässä pitäisi pieni panos. Tässä pelissä tulee näitä kuvioita. Miksi mä pistin ton salaman tonne? Kuvioita, siis kirjakuvioita. Satunnaisesti kuulemma. Mitenkä niitä tulee? Mitenkä satunnaisesti niitä tulee? Mä oon tonne laittanut numerot ykkösestä neloseen. Ykkösestä neloseen, että toivotaan, että mun väitteeni pitää paikkansa. Siinä tulee ensimmäiset. Keskelle ja kulmaan, se oli kakkonen. Ja sieltä tulee taas yksi. Keskelle ja kulmaan, sekin oli kakkonen. Semmonen peli, tää on juu vähän pelintekijän mukaan tää on ihan kunnossa. Tää on ihan kunnossa, eikä tän random number generaattoria voida epäillä mistään siitä, että olisi muka tehtyjä kierroksia, vaan nämä on ihan ihan normaaleja, ihka oikeita, aitoja, satunnaisia kierroksia kaikki. Että tämä ei ollenkaan edes näytäkään siltä, että olisi etukäteen jollain näppinsä pelissä näissä kierroksissa. Kierroksissa, joo. Niin kuin esimerkiksi mä voin senkin nyt sanoa sitten, no siinä on 26 summa. Senkin nyt sanoo, että jos tuolla tulee semmoinen pelitilanne, missä menee kirja kulmaan, niin siinä on muuten 26. Oho. Ja siinä oli 26. Näinkö? Joo, kun se oli paikka 7 ja paikka 19. Joo, kyllä. Yksikään ei ole vielä poikennut kirjaefekti, niin kuin mitä mä väitän, että niitä on 4 erilaista. Joo, et sä näet täällä semmoista, että summa olisi 3 yli 40. Paitsi silloin, jos tulee noin keskelle kulmaan sun muut jutkut. No niin, hyvä. Saatiin summaksi 26. Näin tää on. Tää on voitte kuvitella, mitä tää on. Pelata rahalla tämmöstä hyvin uskottavan näköistä hommaa. Siinä on melkein keskelle ja toiselle puolelle kulmaan. Se oli 3. No siinä on taas sitten 1. Ja abyss-efekti toimii välittömästi. Tästäkin on kiistaa, että sen ei kuulu aina välillä laueta. Voidi tulee sieltä. Ja se oli sitten summa 26 oli sekin. En mä kattonut, mikä siellä sitten 8. Se oli juu iso voitto, kyllä. Kyllä. Se oli 6,60 voitto. Pilkku tohon, että pysyy mukana. Silmäkirja tulee ja neljänneskirja. 26 ja 26. 1 ja 26. 1. Joo, 4 ja 22 tekee kansen 26. Montako on mennyt vikaan? 2, 4, 6, 8, 10, 12, kun niitä nyt on melkein keskelle kulmaan. 3. Ja keskelle kulmaa. Ja 26. Sitten kun mä en meinaa pysyä perässä näitten, mun täytyy pöytä takaisin. Mulla on tämmönen kädessä pidettävä karaoke-mikki mikrofonina. Ja nyt tulee voidiefekti. Jännä taas vähän, että tuliko siitä, että summa 26. Joo, 4 näkyy harvemmin. No niin.
Näytähän taas. Nyt on niinku 5 minuuttia pelattu. Ja noita kirjapaikkoja on 3, 6, 9, 12, 5, 16, 17 on seuraava, eli tämä. Ja 26. Ja sitten taas kirjaa pukataan. Ja 26. Se on juu toi satunnaisuus vähän semmoista. Ajatelkaa, ykkönen ja kakkonenkin voisi tulla. Ja ykkönen niin kuin kakkosesta 12 ja sitten 14 24kin voisi tulla. Mutta kun näin nyt vaan ei tule. Se on satunnaista se. Se on satunnaista se. Se on harmi, kun voi sittenkin perustaa kyllä kasinon ja ykkönen. Itsekin voisi perustaa kyläkasinon, perkele, kun tää on näin helppoa rahantekoa, että sen kun vaan ennalta ohjelmoitua kaavaa käyttää, niin keskelle kulmaahan siitä tuli kakkonen. Jos mulla on jäänyt joku välistä, niin ei se ainakaan ton kuvion ulkopuolelta, siitä mä oon ihan varma. Tuo nelonen on juu, se on harvinaisin näistä, mutta kyllä sekin sieltä varmaan tulee tässä 10 minuutissa. Toki jos toi salama olisi päällä, niin jaa, se oli 100 kierrosta. Jos toi salama olisi päällä, niin juttuhan olisi kovasti toinen. Niin tulisi 2 kertaa vauhdikkaammin näitä kierroksia. Ai ai. Joo, kun kasinolle kertoo tää Play and Go, tämän pelin tekijä, että nämä eivät ole mitään tehtyjä kierroksia, nämä ovat kaikki täysin arvottuja kierroksia. Ja 2 kertaa sama homma. Minä sen 2 kertaa täytyy putkeen tulla ja 26. Paljonko teidän mielestä on 11 plus 16? Ei kun, mikä tuo 11 plus 15 tietenkin. Kun paikkanumerot menee 1-5, 6-10, 11-15. Semmosia. 26 on arvottu nyt 4, 9. Parikymmentä kertaa ainakin. Ja joka ainoalla kerralla se olisi voinut olla joku muu. Joo, se vie vähän uskottavuutta tästä pelaamisesta, kun jatkuvasti pukkaa samaa. Kun ei niin kuin, vaikka kakkonen ja nelonen, niin ei tuu millään. Mulla on tuo mailikin, kun tuossa joku kasino oli kuulemma pelannut satoja näitä kierroksia ja ei ollut saanut toistettua sitä, mitä mä väitin, että tulisi samoja, vaan kaikki on aina ollut ihan tuulesta temmattua kamaa. Mulla on toi päiväys tuo oikealla alhaalla, että 11.6.2020 kasinon pelaaminen on tällaista näin. Tämä on juu täysin laillista touhua, että näin ihmisiä saa kusettaa. Kusettaa ja nämä on kuulemma valvottu hyvin tarkasti, että näissä on semmoista vilpitöntä juttua. Mutta nyt on 9,5 minuuttia täyteen. Saadaanko me vielä parit kirjat tuolta? Nyt vaalen sinne tonne. Ei tule. No nyt yrittää 5:llä. Laskiskohan toi välillä vaihteeksi vaikka väärin. 2 yhdistelmää kerrankin, 4 plus 4 oli 6 ja 5 plus 5 oli 8. Toi osaa se senkin tehdä. Mutta 10 sekuntia aikaa, niin kiitoksia teille. Tuosta nyt ei nelosta tullut, mutta noita muita tuli senkin edestä. Joo, moro.